Tammikuun 16. päivä, tiet on peilikirkkaalla jäällä ja vettä sataa. Ihanaa. Ihanaa. Giganttitoimitus oli tähän ja tässä pitäisi ihan vieressä olla sitten viimeinen matkahuolto. Tuomitie 15. Joo. No, tässä nyt oli tämmönen jono taakse. Nyt kokeillaan, että miten me päästään. Miten me pääsemme? Teli ylös ja sitten tähän varulta niin lukko päällä. Meni, joo. On kyllä nämä talvet, voi herran jumala. Tässäpä ei passakaan persemäkkeä ottaa vähän liikkeen näköistä. Puskee. Jaksaako mennä? Menee. Laatana, että puski. Ai vittu. No. Päästiin. Jes.